Se on Joppe Kalajäpistä, terve. Tänään on mun vieheen esittelyvideo. Nyt tästä aloitetaan jigistä. Tuossa on nyt kaikki samanlaisia, tää on tällainen Weikin Fire Tiger värinen tällainen jigi. Tällainen näin. Muutama hauki tämmöisellä on tullut. Mun mielestä ihan hyviä. Sitten tää on joku tällainen relax jigi. Mä en tiedä. Ostin Keskiseltä irtojigeä, niin otin tällaisen. Tollanen. Sitten tässä on tällainen jigi. Ei siitä sen enempää. Ja sitten tässä on myös tällainen jigi. Ois minkä merkkinen tää on? Joku Lazy. En mä tiedä, joku tällainen. Te nyt näette kuitenkin minkälainen se jigi on, niin tollanen se on. Tällainen. Mulla on näitä aika paljon, niin mä voitte stopata sitten, mä näytän nopea. Tällainen jigi. Tää on kans relax kai. Joo. Sitten tuolla jotain. Tuolla alla jotain Fladenin huonoja jigejä. Sitten tää on samanlainen kuin toi äskeinen, vaan eri värinen. Ja tää on koukulla. Ja täältä alta sais nää. Ottakaa se. Ei nyt jatka. Tossa on tollanen jigi. Sitten tässä on vielä tällainen. No. Ja täällä on vielä muutama näitä, mä näytän nopeaa. No niin, sieltä tuli Pate. Hän on Kalajäpien toinen jäsen. No niin. Tässä on tällainen. Sitten tällainen. Niin tosiaan te voitte stopata sitten, jos te haluatte nähdä niitä paremmin. Vitsi, täällä on kylmä. Voisitte olla vähän ääni tuolla. Tuossa on sitten pari tuollaista halppisvaappua. Tällainen ihan simppeli punavalakoinen. Sitten on tämmönen kultainen, punaiset raidat ja musta pää. Musta selkä. Ui vitsi, mä tärisen. Sori jos häiritsee. Niin tärisen minä. Ja sitten tää on tällainen Stormin kumikala. Todella huono. Mutta se on vaan täällä potissa. Sitten tässä on tämmönen apukarsia refleksi. Täällä on tullut ahvenia tosi paljon. Eikö tärise ihan? Täällä on varmaan pakkasta pian. No tässä on tällainen, mä en muista tämän merkkiä, mutta tällainen lusikka. Sitten täällä on. Oikeesti, sanokaa kommenteissa, jos häiritsee täriseminen. No tässä on tällainen Fladenin ihan vaan perus hopea lippa, vähän ruostunut. Sitten tossa on tällainen iskupiste. Sitten tää on Mepsin kopio. Tai en tiedä minkä uistimen, mutta Mepsi luulisi oleva. Tällainen. Tässä on Blue Foxi. Tällainen. Näyttää Niin näyttää, mutta se on oikeesti sellainen vähän punertava. Sitten tässä on tällainen aika pieni jakki. Tällä mä sain mun ennätyshauen 2 kiloa. Ja tuolla on noita Weikin. Ai niin, tuon mä näytin jo. Sitten tämä pitää olla joka miehen kalastuspakissa. Kalikokättä. Tää on siis niin legendaarinen lippu. Vai mitä? Kyllä. Vitsi, se näytti perältä tossa. No joo. Sitten on vielä tällainen joku vaihoin hänen kanssaan. Tai joku Norjan jigen. Elä näin. Joo. Ja sitten tässä on tällainen Rapala X-räppi, taimenvärinen. Tää on
uppoava, eli ei niinku kellu. No, uppoava, eli ei kellu. Hyvin selitetty 5/5. Ja tässä on Rapala Windows-puun. Ostakaa kaikki. Joo, tää on kyllä niin hyvä. Sitten tässä on... Oho, väärinpäin. Tässä on tällainen Rapala Windows-puun kans. Tässä ei oo vaan ruohosuoja. Ja sitten tuossa on joku Bladenin lippa. Tuossa samaten. Ootas nyt kun mä saan käännyttää sen. Oh. No, siinä oli minun, ai vitsi kun ottaa, minun kuistyöt. Ja tilatkaa jos tykkäsitte ja tykätkää jos tykkäsitte ja se on niinku mun